Katarina Jyselius julkaisi viime viikolla uuden biisin, missä lauletaan diskosta ja ampiaisista. Joten mun oli pakko mennä näyttää sille, että jos hän haluaa pörjäisiä ympärilleen, on olemassa hunajakin makempi vaihtoehto. Ei kuitenkaan sippailtu kahvia, koska Kata oli bongannut Instasta sen mun salaisen cookie-reseptin, josta me nyt koitettiin tehdä vielä makempi versio. Nää ei siis todellakaan ollut mitä tahansa sokerikeksejä. Koska perusvehnäjauhon sijaan tästä ei ikinä maistu ihana suolainen karamelli. Siis kattokaa, mikä pro-kata on tässä yhden tipan tekniikassa. Me oltiin jostain saatu tällainen visio, että jos me laitetaan nomparilleen näiden keksien sisään, näistä sellaisia ihania värikkäitä synttärikeksejä. Todellisuudessa noi nomparellit näytti joltain aivan muilta täpliltä. Joten kun sä teet tätä reseptiä kotona, niin feel free to skip that part. Ja siis, eikö tää keksien pyöristäminen niin kuin paistamisen jälkeen, niin eikö tää ole kaikkien tiedossa? Koska jos ei ole, niin mä teen siitä erillisen videon. Mutta kattokaa mitä herkkuja tuli. Kyllä alkaisi tanssia alkaa vipattaa vähemmästäkin.